Tervetuloa amatööreihin reivaajiin. Porukka, missä ei mitään muuta pyhää kuin Pekka Korpi ja sunnuntai. Mun nimi on Loposen Jukkis ja mä aion tehdä susta reivaajan. Mä perustin tämän ryhmän, koska mun frendeistä puoletkaan ei tajua, missä raveista on kyse. Ensinnäkin täällä pyörii tosi hyviä paisteja. Täällä näkee paljon jääkiekon maailmanmestareita. Sen lisäksi täällä on oikeasti kiva. Tarkoitus olisi tosiaan nyt luoda vähän semmonen rennompi raviporukka. Semmonen porukka, missä kaikki pääsee raveihin sisään. Pääsee esimerkiksi lunastaa pikkurahalla aika isoja voittoja. Esimerkiksi Korven Jannen porukka lunasti viime lauantaina alle 40 40 kiloa. Tajuutteko te? 40 000 euroa. Tajuutte? Tiesitkö muuten näitä faktoja raveista? Vermo sijaitsee vartin päässä Helsingin keskustasta. Ravit on joka päivä paitsi jouluna. Tuo rata on tasan kilsan pitkä sekä totta kai keulasta on lyhyin matka maaliin. Tän ryhmän seinälle ilmestyy päivittäin mun sekä muiden pelimiesten tekemiä porukkapelejä. Sä pääset niihin messiin ihan vaan klikkaamalla. Se on nimittäin niin, että amatöörissä reivaajissa ammattilaiset betsaa ja amatöörit käärii hillot. Muistakaa hei kuitenkin, ettei ole mitään jiitä, pelaa mitään uhkapelejä samalla rahalla, mikä menee esimerkiksi vuokraan. Vuokrarahat ja pelirahat pidetään erillään, sillä tavalla pysyy mun mielestä homma kuosissa. Hei, muista, 17.5. täällä Vermossa järjestetään Finlandia-ajot, eli Suomen parhaat ravit. 51 uutta reivaajaa pääsee mun pelikouluun. Kannattaa pitää kiirettä. Tsekataas nyt yhdessä, miten sä pääset alkuun. No niin, nyt ollaan kaikki varmaan osaa Facebookiin kirjautua. Mä näytän ensin, täällä on tämmönen sivu kuin Amatöörit Reivaajat. Sitä voi tykätä, se auttaa aina, mutta ryhmään teidän pitää löytää. Kirjoittakaa vaan amatöörit ja sieltä löytyy tuo group. Sitten etusivulla on kirjautumislinkki Fintoton sivuille. Sieltä käyttäjätunnukset, salasanat, nimet, henkilötunnukset kautta osoitteet. Tää on vähän niinku Veikkauksen palvelu, mutta tää on vaan hevostyylinen sellainen. No niin, sitten kun olemme rekisteröityneet, niin tästä Pinned Post-kohdasta linkistä löytyy joka päivä meikäläisen tekemät pelit. Nyt on lauantai, eli lauantain Toto 76 Porista. Klik. Sieltähän se löytyi. 4,32 on hinta. Rahansiirto tapahtuu täältä kohdasta pelitili. Ihan normit rahasiirrot, mikä pankki sulla onkin. Sitten kun on pelitilillä vähintään 4,32, sieltä löytyy meikäläisen tekemä rivi. Yksin oikeudella reivaajille. Sitä painetaan tosta ja lähetä. Ja hyväksy. Peli on teidän. 1/15 osa meikäläisen tekemästä lauantain Toto 7. Sitten jos haluatte päästä katsomaan ei muuta kuin Toto TV täältä. Ja sitten ilmainen päivä. Ja niitä tulee olemaan seuraavat viikot ilmaisia päiviä pelkästään. Katso. Ei muuta kuin katsomaan. Tuolta Pori. Kello 14 alkaa. Ja muistakaa. Ravikunkku kello 17. Meikäläinen on promoassa meidän ryhmää siellä. Kello 17-18 näkee kaikki Toto 76 lähdöt putkeen. Meikäläisen erittäin epäasiantuntevilla ja huonoilla vitseillä. Joten 3 kannattaa kääntää sitten. Sitten me nähdäänkin näiden 7 lähdön jälkeen, että onko rahat taskut pullollaan vai pannaanko uutta matoa koukkuun. Mutta todennäköisesti rahaa on taskut pullollaan. Ensi viikon jaksossa käydään läpi pikkusen ravien käytössääntöjä sekä nettipelaamisen ABC:tä. Nyt kuitenkin hyvää tuuria peleihin. Aja sitä Teivainen! Aja sitä! Lumiliina! Tule!